Was good. Tulit julkisil? Joo, julkisil. Okei, sitten meitsi on kans tulla sit. Okei. No ei nähdä kohta. Noni, moi. Hei! Kaikki hyvin? Hyvin. Kiva nähdä. Taas hyvin täällä. Body. Vähän eri juttu. Vähän eri juttu. Kysyks tää nossulta oikeesti, et sä oot siellä smoothie? Hei, miten noin iso ihminen voi juoda smoothie? Se sanoi, et sä haluu jonkun aurinkoisen. Aa, no niin, sunny. Sunny side. Laitetaan yks sellanen. Laitetaan. Kyllä niitä poltii kaikkia vestoja. Jep. Shintti. Hei, kaikki hyvin. Onko Alepa? Joo. Moi! Hei, kiva nähdä. Kiva nähdä. Moi, saaks halata? Tää yks ei jää aina kiinni. Tää yks ei jää aina kiinni. Aina suusti jollekin. Toi aloitit. No aina suustaan kiinni. No aina. Kiva nähdä, että tuossa on. Moi! Moi! Mä teen näin. Moi! Mä ajattelin teille kuuntelennoksi julkaistaan. Mutta jos on jotain, mitä te haluatte, että me leikataan pois, niin silleen, ei tuu sitten, että se on julkaistu, että silleen, ei persoonan. Joo, bro. Tsekkaa tää, pistää ääntä, ei tuu epäselväks, kun edes puhuu. Kiitos, Jida. Toimiiks se edes? Sanille, kelle sä Siis tänään tuli meistä artikkeli ulos Hesariin, siis ihan sairas juttu, siis niinku ihan sairasta. Mä oon jotenkin ihan sika shook tämmöstä intohimoprojektista, saa tän näköistä, tän olosta, tunnustusta. Ei voi muuta sanoa, kun on tosi nöyrä fiilis, että pääsee duunaan näiden jäbien kanssa tällaista. Mä oon ihan niinku sanaton. Ja sit hulluin tässä on vielä se, että tää on sama Grafia ry:n luotsaama vuoden huiput Skaba ja me ollaan täällä Jokerisarjassa mukana. Päästiin tähän shortlistalle, mikä on kans ihan sairas juttu. Ei mitään hajua, miten tässä käy. Toivottavasti tähänkin tulisi joku pysti. Mut silleen herrajestas. Kiitos mun puolesta kaikille kuuntelijoille, supporttajille, seuraajille. Tää on ihan sairas. Ihan sairas. Kertaa jouduimme valitsemaan ja ollaan tosi ylpeitä siitä, minkälaisia tulee töitä. Meidän perusteena oli tekijöiden ja teosten moniäänisyys, monimuotoisuus, yhteiskunnallinen vaikuttavuus ja se, millaisista lähtökohdista näitä teoksia on tehty. Jep, yhteistä palkittavilla töillä oli se, että saadaan marginaalissa olevat äänet kuuluviin, ja me toivotaan, että me tullaan jatkossakin näkemään diversiteettiä. Kiitti hyvistä duuneista. Kiitos. Kiitos. Hopea huippu. Katsotaan, mitä se tulee. Head in the clouds. Head in the clouds. Lucky juice. Okei. Okay. Suunnittelija Jelli Spagetti. Pehmeä kollektiivin Instagram-tili. Okei. Okay. Suunnittelijat Caroline Swinner, Meriam Trabelsi. Oi, siellä me ollaan. No niin. Ei tullut kultaa, mutta se menee enemmän kuin oikeaan paikkaan, jos mä tiedän, mihin tää menee. No justice, no peace. Just näin. Suunnittelijat. Sika hyvä. Annika Leppäaho, Noora Sayad. Ihan sairas. Mut hei, hopea ei oo häpeä. Kiitos tästä. Ciao. Jee. Vihaisengi on myöhässä. Mä tiedän, mä oon pahoillani oikeesti. Se haittaa se tän kerran. Mitä mä nyt? Hyvä menee, hyvin menee. Tällä kertaa Nasse on myöhässä vai? Mä en kestä. Sä et kestä? Kyllä mä kestän, vuoden huiput hopee kuitenkin. Nyt se soittaa. Sanat. Nassim. Ei, missä oot? Oot sä unohtanut meidät? No me lähdetään kävelemään sit. Nosse on jossain tuolla, missä me... Ja mitä sä syöt? Goodie. Thank you. Hope. Hope ei ole häpeä. Mä sanoin jo tossa aikaisemmin. Hope ei ole häpeä. Yleensä mä en niinkään häviä. Mut tän mä annan. Tää on voitto. Kyllä. Tää on voitto kaikille. Todellakin. Mä arvostan kuvaa, että mä oon just kun mä kiristän näitä mun housuja. Joo, teet se verkkareista. Kato näitä. Adidas heti on Adidas. Heti aamusta liikenteessä. Niin? Se on sitä.
Ja huomasit, että se oli hankin oman padelin mailla ja kaikkea. Oman padelin mailla. Jälkeen. Siinä on heti duunit urheilu. Sitten et klousaa päivää. Tänään sun olisi pitänyt kuvata mun autoa. Mä oon siivon kiiltää tänne asti. Siis mä huomasin, mä oon ylpeä susta. Mä ootin, että sä olet vähän kuvannut. Mutta emme voida silloin, kun se on puhdas. Ihan kesken lehteen. Se on ihan kesken. Mä menin vähän shokkiin siitä, että se oli noin kesken. Vitsi, tää on iso juttu. En mä siis tajunnut, että on näin iso. Hajae. Siinä se on. Se on hänes! On tää kyllä oikea maasto. Tää on näin iso juttu, en tajua, että on näin iso. Okei, joo joo. Ja mulla on ihan kohta. Joo, sanotaan, että mä istun tässä aina. Not here again! Here again. Nossa, miksi musta tuntuu, että sä oot niinku ihan loppu tänne? Ihan loppu. Oot sä loppu? Bro, see your last time ain't easy though. En mä siis se on yhvaa. Kun sä teet juttu, liikutat juttuja, niin väsy tulee. Se on kyllä ihan totta. Se on kyllä ihan totta. En mä ihan loppua. On ollut vaan aika monen päivä jotenkin. Paljon asioita. Oikeastaan aika monen viikko. Tänään saadaan voimaa. Tänään saadaan voimaa. Okei. Oh shit. Yeah. Kuuntele. No, lupu. Ei. Get in the mood. No, get to fuck is the mood. No niin. Lennonjohto. Kato sitä. Taas lähetään. Ja lennonjohto. Ready for departure. Mikä se on? No siis lämpöhän on nyt tullut Helsinkiin. Plus 10 astetta aurinkoon. Sininen. Kaikki on hyvin. Kuuluuko nyt paremmin? Ai että. Kuuluu hyvin. Rakas päiväkirja. Haltia. Äitini. Sanoi. Metsässä. Että. Sinun. Kanssasi. Voi. Olla. Vapaasti. Ikuisesti. Aamen. Kiitos. Se äijä tulee tekemään leffa, koska mä näen sen. Mä tätä ylös. Mä kertoo. Bigus. Big guy. Tulee tekemään leffa. Trust me daddy man. Näin. Yeah, yeah. Saara, mä otin. Mä en tiedä, mitä siinä kävi. Mä otin sen ylös tuohon. Niin, hyvä. Siis joku puhelin alkoi soimaan myös. Joo. Kyllä sun puhelin? Se ei ollut mun puhelin, se on ollut puhelin. Äijä. Mä aina, mikä? Airplane mode. Can't stop the hustle, man. Jee! On studio vapaa. Mun pitää tsekkaa tota. Eikö Sale oo huomenna? Ei tekee multihommia. Saman tien. Eikä se podcast host. Äijä sä shoutoutit tänään meidän podista. Meillä oli äitijakso tänään. Oi, onks se? Mikä oli? Äitijakso. Oikeesti. Mama. Me saat shoutoutit mama biiselle. Iso shoutout. Come on. Shoutoutit mamalle. Immortal 2. Mut ei jäbäti tunt. Onks siellä niitä? Joo, tää voi olla. Loistavaa, kiitos. Kiva kuulla Pride. Ja samoin loistavaa kamaa tullut. Jep. Lisää. Lisää tulee. Hyvä. Parempi tulla, hä? Heat after heat. Mikä fiilis sulle jäi, Miro, muuten? Yes. Mun fiilis. Mun pitää tsekkaa. Mä tsekkaan. Vähän siitä raakamatskusta vielä pari juttua. Mut niinku päällisin puoli ihan hyvä. Joo, lauantai on viiden jälkeen vaan. Jos sä sanoit, että sulle tulee vähän silleen, voi olla vähän. Yes. Loppufiilis aina näiden, niin tuliko tästäkin semmoinen fiilis, että ihan loppu, näiden jaksojen jälkeen? Kyllä aina vähän, mulla on aina vähän rotsi tyhjä. Mulla jotenkin kesti hetki rentoutua myös. Mut sä olit tosi ylivirittynyt, kun sä tulit tohon mahoon. Niin olin. Tää päivä on ollut niin crazy. Bro, sitä se on toiminta torstai. Orakkeli se sanoo, torstai sitten, että se tehdään juttui. Say less, mate! Yeah. Ai tää käsi. Tuleeks tästä uusi juttu? Ice in my veins. Mikä toi meinaa? Mustikkamaalla. Okei, mitä me tehdään ensi kesä? Joo, koris matsi, se on jäbä tuntee vastaan. Ei me name dropata. Ei me name dropata, toi mä haluun nähdä tää. Koska meillä on oikeesti talenttia tässä meidän joukkueessa. Joo, mitä jengi on? Meillä on Kevin Durant täällä. Sinä. Sinä. Nuori Durant. Mä sanon enemmän, että sä oot ehkä niinku Grant Hill. Ei, kuka? Ei, just niin. Se rekkaa vielä, jos tää. Yeah. Yeah, we out here. Yeah. Lähteeks menee?
Se jäbä on ihan padeli äijä. Mä mietin, että tuleeko tää siitä CEO lifestylesta vähän? Vai koska mä näin, että sulla on oma maila tuolla takakontissa. Mä en tiedä, mikä tää CEO life juttu on, kun mä en edes oo CEO. Sanotaan COO sit. Sama, same. Ai, ei, mut ei kannata puhua titteleillä muutenkaan. Ei, turha. Just näin. Ei titteleillä. Se ei oo mikään. Mä voisin ihan hyvin olla joku muu. Niinku mikä esimerkiksi? Ihan vaikka perusjävä. Perusjävä? Perusjäväkin on ihan siisti. Sähän siisti. Kiitos sulle. Kiitos teille. Kyllä aika poikia. Ihana kuulla. Aika jäbi. Aika jäbi. Häh? Aika jäbi. No mitä jäbä nyt? Yli seuraava. Siin. Tuli. Ei ollut niin. Ei ollut niin iso juttu. Jatku seuraava sinulle. Manga jokes. Kiitä joka tehti oikein. Vitu nolo, et samat kledi juttu päälle joka päivä. Mä katsoin, et sulla oli sama takki. Eri paita, mut sama takki. Miro, näytä näin. Me ollaan viimeksi. Laita sun jalkaa oikealle. No niin, lähetään. Hei, kiitos. Ciao. Bye.